kaikkeen syllyt on tyhjät. Voltti safka toventaa, yski tää kovempaa. Tätä ei osannut odottaa. Koronaa, koronaa, nuori korona flex. Tervetuloa minun uuden videon pariin. Joo, mun nimi on Juttuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on, että 2020 kesä oli erikoinen kesä. Eli joo, silloin kun tää korona ilmestyi Suomeen, niin kaikki kivat jutut peruntus. Mun on markkinat karjuteltu ja niin. Jopa vappusuunnitelmakin peruntus silloin. Et on ollut erikoinen kesä, et joo. No, sain elää tämmöstä erikoista kesää, et joo. Kyllä. Ei ole tarvinnut satetakkia. Otin silti varmuuden vuoksi. Jos satama pikkuhiljaa. Jos mä ehdin ennen satamaa. Jos satama, niin mä olen varma jo perillä. Et joo. Mä en ole tykännyt tästä kesästä, kun kaikki kivat perunnus, ihan kaikki. Et tää kesä ollut 0/0. Nää koronan takia. Koronan takia on ollut huono kesä. No, toivottavasti ensi kesä on parempi kuin tämä kesä. Et, joo. No, aina tuli videoita tehty kesällä. Et, joo. Kyllä. Joo. Voi olla, että ne nää elokuiset vlogit, mitä mä olen nyt tehnyt tänään, niin voi olla, että ne siirtyy viikonlopuksi, koska tila on erittäin vähän tietokoneella ja niin. Harmi, että kesä oli tänne ne tylsä kesä ja niin. Ei ollut oikein meikäläisen juttu tämän vuoden kesä. Et no, ei aina tarvinnut stressaa, että myöhästinkö jostain artistin keikalta. Et joo. Siinä oli joi. Jees, et ei tarvinnut pelätä, että nyt myöhästyy. Joo. Köhö.
mutta silti ollut kauhean erikoinen kesä. Mut onneksi taitaa olla ensi vuonna vähän, et pääsis niinku karitelta ja jne. Et joo. Joo. Vähän tännestä synkkää, mut ei sata ollenkaan. Että joo. Kyllä mä ihan tykkäsin tästä kesästä. Sain nehdä omaa keksimään tehmistä. Niin siinä se kesä meni. Joo. Minä en keksiä omaa laista puuhaa, kun karjutetta ei ollut. Et joo. Ei tarvinnut juhlia niitä. Et joo. Mutta hei, tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moikka moi. Joo, Kalliolla, kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu, hukkuu, 1000 kiloa kukkaa mullan alla. Reppu de fani, ettei halu törmää tuttuu, hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.